Tervetuloa SKK:n myynti- ja markkinointiesitykseen. Tavoitteena on antaa sinulle käytännönläheisiä vinkkejä ja neuvoja. Esitellään uusia ideoita sekä näkökulmia. Inspiroida kehittämään liiketoimintaamme. Seuraavien 4 slaidin aikana sukellamme syvemmälle jokaiseen aiheeseen. Käymme läpi esimerkkejä ja case-tutkimuksia. Annamme sinulle konkreettisia työkaluja ja resursseja. Myyntiprosessin optimointi ja maksimoidaan tulokset. Tänään puhumme myyntiprosessin optimoinnista ja siitä, miten se voi auttaa teitä maksimoimaan myyntitulokset. Mitä hyötyä siitä on? Tunnistamme pullonkaulat ja parantamme tehokkuutta, voimme lyhentää myyntisykliä ja lisätä myyntiä. Automaatti vapauttaa aikaa myyjille, jotta he voivat keskittyä enemmän asiakkaisiin ja myyntiin. Miten se tehdään? Aloittamalla myyntiprosessin nykytilan analysoinnilla ja tämän jälkeen me voimme tunnistaa parannuskohteet ja tehdä tapahtuvat muutokset. Hintastrategiat teollisuudessa. Löydetään optimaalinen hinnoittelustrategia teollisuuden tarpeisiin. Hintastrategialla on merkittävä vaikutus yrityksen katteeseen ja kilpailukykyyn. Teollisuudessa on omat erityispiirteensä, jotka otetaan huomioon hinnoittelustrategiaa suunniteltaessa. Näitä on arvopohjainen hinnoittelu, kilpailupohjainen ja kustannuspohjainen hinnoittelu. Optimaalinen hintostrategian valinta parantaa katetta ja kilpailukykyä ja vastaa asiakkaiden odotuksia. On joustava ja sopeutuu markkinatilanteeseen. Kustannuspohjainen hinnoittelu laskee tuotteen valmistuskustannukset ja lisää siihen voittomarginaaliin. Sopii hyvin kilpailuille markkinoille, jossa hinta on tärkein tekijä. Kilpailijapohjainen hinnoittelu vertaa hintoja kilpailijoiden vastaaviin tuotteisiin. Voit hinnoitella tuotteesi hieman kilpailijat edullisemmin tai kalliimmin tuoteomaisen erottautumisen mukaan. Ja arvopohjaisessa hinnoittelussa määrätään tuotteen arvo asiakkaan mukaan ja hinnoittelee sen mukaan. Sopii innovatiivisille tuotteille, joilla on ainutlaatuisia ominaisuuksia. Pakettihinnoittelu tarjoaa asiakkaille valmiita paketteja, jotka sisältävät tietyn määrän tuotteita tai palveluita. On helppokäyttöinen ja selkeä asiakkaille. Verkkokauppa on yhä tärkeämpi myyntikaupa myös teollisuudessa. Se tarjoaa monia mahdollisuuksia yrityksille, jotka haluavat laajentaa markkinoitaan ja tavoittaa uusia asiakkaita. Online-kaupan käynnin hyödyt on laajenna markkinoita, tavoita uusia asiakkaita, paranna asiakaskokemusta, lisää myyntiä, tehosta myyntiprosessia ja alenna kustannuksia. Vahvistaa liiketoimintaa kumppanuuksilla ja allianssilla. Yhteistyö muiden yritysten kanssa voi olla tehokas tapa vahvistaa liiketoimintaa ja saavuttaa uusia tavoitteita. Kumppanuudet allianssit tarjoavat monia hyötyjä yrityksille. Laajennetaan osaamista, resursseja, jaetaan riskejä, hyödytään synergioista ja päästään uusille markkinoille ja hyötymään uudenlaisista asiakkaista. Ja lopuksi kiitos ajasta.